Ihan täytetään, mä oon pysähtynyt. Niin. Se vaan täytyy sammuttaa aina joka kerta ja jalat maahan. No onks nyt hyvät fiilikset? Pääskö sinä yhtään? Kyllä se tää on aika niinku helppo. Mutta sen verran pitää säättää, että tää ei niinku mennä ykkönen silmä. Sen takia se lähtökin oli niin vaikea. Piti niinku kakkosella laittaa ja sit ykkösen. Mikä puuttuuko siitä niinku vääntö kokonaan nyt vai? No mikä se? Ei kun tästä lähti, niin kato mulla oli varmaan 3 tai 4. Tai 2, en minä ollut ihan varma. Tää tekee aika herkästi niinku välivappaa. Aha. Ihan jees. Sieltä tulee Vilma auto, älä mene alle.